They don't understand. What am I? Vaikein täällä on valuu vittu selvipäin. Nähdä mutta siitä mitä mä eilen näin. Menee unen vaikka aina väärinpäin. Mene vittu samalta mä en tee tätä näin edempään. Mä en jaksa valua enää selvipäin. Mulla on vaikeet olla vittu täällä muutenkin näin. Tää on vaikea peli pelata. Vittu mä en haluis vielä ainakaan telata. Koska metsu valvoo täällä vittu selvipäin. Se vittu tunne mitä vittu eilen näin. Se on sama jatkuu aina mua kiusaa. Vittu mä en jaksa vittu mielun polta vittu viusaa. Heitä sitten vittu selvipäin. Mitä vittu meiksi ei täällä vittu näin. Koska mä en jaksa olla täällä selvipäin. Koska menee hommat asiaa pitilleen kaikki väärinpäin. Älä vittu jaksa mua riivaa. Meiksi muuten alkaa teitä vittu se piinaa. Mua vittu kaikkea paskaa on kokeneena täällä vittu aloittanut alusta. Kaikki vittu taas uudestaan. Kaikki heitä setit vittu väärinpäin uudestaan. Mitä työntää? Taka motherfucker. Heitä vittu näistä setit vittu selvipäin. Koska mä en vittu enää vierellä ei olla näin. Koska meiksi ei jaksa valvoa enää näin. Mene vituilleen, mene väärinpäin. Meiksi ihan Batmaninen tässä heittää näitä rimejä Batman biittejä päälle. Koska vittu täällä ei vittu kuolla biitti. Aito shitti, merkki, koska meiksi ei jaksa valvoa selvipäin. Huolet vittu kaikki poispäin. Heitä mieluummin meihin nukumaan. Ei täällä olla puhumaan enempää. Ei voi mitään, mulla ei oo mitään tekemistäkään. Ei mitään tekemistäkään. Meiksi ei tunne enää vittu täällä muuta kuin tätä biitti vittu mukaan meiksi baussaa. Mikä mulla on vittu meni hausaa. Ihan sama mulle voi tulla juttelemaan. Mitä voikin kertoa sanottavana. Kysy vaan ihan sama, ei mua haittaa. Mitä mulla on sanottavana, että on näitä silti meininki. Sitten mulle riitti tää meininki. Pitäis mennä nukkuu.